Olemme nyt Öisen Malmsteenin kauniissa kodissa Huvila kadulla täällä Helsingissä. Tämä huone, jossa istumme, on musiikkihuone. Täällä on monenlaisia musiikista kertovia muistoja, kunniajäsenyys trumpettikillassa, kanadalaisten tervehdys, Suomen muusikkojen liiton viiri ja lukematon määrä levyjä ja kirjoja. Ja vieressäni istuu itse suomalaisen jatsin legenda Öisen Malmsteen. Vai lausutaanko tämä nimi Öisen, Eusen vai Eugen? No se on sillä tavalla, että sitä lausutaan niin monella eri tavalla ja kaikki tavat on yhtä oikein. Niin kuin minä ihmettelin tässä siis myöhemmässä vaiheessa, kun mulle oli annettu tällainen nimi, enkä mä pystynyt oikeastaan itsekään sanomaan, eikä mun esivanhemmat, niin vaari ja mummo, niin ei ne pystynyt koskaan, siis ne ennätti kuolla ennen kuin ne lausuivat tämän. Sillä tavalla tämä sama. Aivan. Joo, muistan vaarin nimi oli minusta, että se oli Elgin. Joo. Joo. Eikä vaikka hänelle kuinka sanotaan, että Eugene, ei hän oppinut, hän sanoi, että Elgin. Joo. Että, sitten että mä oon jollain tavalla kyllä kiinnostunut siitä, että tämä on sellainen nimi, joka siis sillä on joku merkitys muissa maissa tai oikeastaan ympäri koko maapallon, että tämä Eugen. Niin. Ja että sitähän löytyy joka kielessä tämä. Mutta se, että minä juuri, tai mulle annettiin tämä, niin se johtuu osaksi siitä, että äitini, hän oli kans Eugenia. Ahaa, sillä tavalla. Ja, mutta itse hän oli kuulemma sanonut silloin, kun Jori syntyi, tai silloin, kun Jori tuli maailmaan, tai vähän sen jälkeen, silloin, kun tämä Bobrikovin murha oli ajankohtainen silloin, ja Eugen, tai Eugen Schauman ampui, niin äiti oli sanonut silloin, mitä hän sitten kertoi, kun mä olin vanhempana ymmärsin, niin ja kun mä ihmettelin tätä, että mistä mä olin sanonut, hän sanoi, että hän oli silloin sanonut, että jos minulle joskus vielä syntyy poika elämässä, niin minä annan hänelle sen nimen, että Eugene. Sen, että mä sain niin kuin murhaajan muistoksi. Tämän nimen. Joo, niin. Siis Eugene Schumannin. Joo, aivan. Joo. No koska tämä poika sitten syntyi? Koska sä synnyit? 07, siis 07. Helmikuussa, ja tämä Bobrikovin juttu, niin hän se oli pari vuotta aikaisemmin. Se aivan, oli, tuoreessa se, muistissa. Se oli niin tuoreessa muistissa, ja sitten se hän nosti kamala hälyä sitten, että olis hän tiedätkö, niin kuin semmoinen alkusysäys, tämä hänen tekonsa tähän Suomen siis itsenäisyyteen, kun tämä Bobrikovhan oli siis sellainen diktaattori täällä Suomen puolella. Aivan. Silloin Venäjän aikana, että hän halusi kaikki muuttaa siis Venäjälle, että hän pani siis, että kouluihinkin määräys, että se venäjän kieli täytyy opetella. Aivan. Eikä nyt siis sinänsä ei ollut mikään paha juttu näin jälkeen. Niin, tätä hetkeä ajatellen. Mutta näin kun ajattelin just tätä suomalaisuutta tai sitten itsenäisyyttä ajatellen, ei millä tavalla niin moittinut tämän Schumannin tekoa. Niin. Joo. Kuule, kerro vähän lapsuuden ajastasi ja lapsuuden kodistasi ja siitä, että miten musiikki oli edustettuna teidän kodissanne ja mitä sä sait niin kuin musiikkilahjaa kotoa käsin. No niin, se oli sillä tavalla, että ihan pienenä Jori, niin mä huomasin, että Jorihan oli minua 4,5 vuotta aikaisemmin tullut maailmaan. Ja hän
soitti silloin, tai hän, en mä tiedä, oli, meillä oli suussa tämä isän veli, hän oli torven soittaja kanssa ja oli Helsingin palokunnan soittokunnassa pk-netistinä. Ja että jos Jori ehkä oli saanut häneltä sitten tuon niin kuin kärpäsen sitten, että hän tykkäsi niin torven soitosta, että hän sillä aloitti, niin sama se oli sitten minun kanssa, että kun minä tulin sitten ja se, mitä mä nyt sanoisin, että mä sain kuulla sitä torven soittoa sitten semmoisena tietysti, kun Jori silloin vielä opiskeli ja hän oli sanotaan 12-vuotias, kun hän oli niin mä olin siinä seitsemän vanhana, niin mä sain kuulla sitten hänen soittoja ja hänen opiskelusta. Hän oli mennyt tämän apostolin soittokuntaan Helsinkiin, siis kaupungin soittokuntaan, joka oli silloin ehkä oli ollut aikaisemmin niin kuin sen kaartin Venäjän, siis tämän vanhan kaartin soittokunta, ja niillä oli varmasti suomalaisilla oma soittokunta silloin saarivallon aikana. Ja mikä oli ensimmäinen orkesteri, missä sinä soitit? No se oli sitten 12 vanhana, heti tämän niin kuin itsenäisyyden jälkeen, niin mä, kun mä pääsin kouluun, ei mä olin viimeisellä luokalla olin kansakoulussa, niin silloin niin mä, Jori vei minua sinne, täällä oli semmoinen nuorisoseura sitten, Fylkia. Ja hän oli itse ollut myös tässä Fylkiässä, niin sitten soittamassa. Että hän opiskeli ja hän oli niin kuin apostolin soittokunnassa oppilaana, mutta sitten hän oli niin kuin oikein musiikanttina, kun sanottiin siinä Fylkiässä, niin ne soitti, ei niin soittanut tanssimusiikkia, mutta siis semmoisia kaikenlaisia semmoisia kansanlaulutyylisiä, mitä nyt tuollaisessa nappulakartissa, tiedätkö? Joo, minkälainen kokoonpano siinä Fylkiässä oli? Siinä oli niin kuin 7 instrumenttia noin edustettuna. Mutta ei ollut seitsikko, torviseitsikko? Joo niin, torviseitsikko mielessä, että se oli niin kuin vahvistettu seitsikko, jossa minä aloitin ja Jori oli aloittanut siinä samassa stemmassa. Semmoisessa just, että mutta hän oli jo silloin niin, että hän oli palvellut sitten, tai täällä apostolissa, niin hän oli siviiliorkesteri tietysti, koska ei meillä ollut oma soittokuntaa silloin, siis sotilassoittokuntaa ei ollut. No mistä tuli sovitukset ja nuotit? Ne oli jostain vanhan kartin, siis semmoiset sovitukset. Ja sitten se meidän opettaja siinä Fylkiässä, niin hän oli myös musiikkialalla, hän oli opettaja siis laulussa, myös laulun opettaja. Saitko sä silloin kipinä myöskin lauluun? En. Se tulee myöhemmin. Okei, me palataan siihen sitten, kun sen aika tulee. Ei, mutta Jori vei minua tänne. Nimittäin kotona oli sellainen, jo silloin pienempänä, että oli sellainen puhe, tai ne minun vanhemmat, että ne suunnitteli sitten, että mitä hän tuo poika, niin kuin, että mitä hänestä tulee, ja ne keskusteli sitten. Ei yksikään siis heistä, vaikka äiti oli hyvin musikaalinen ja tunnettu siis laulajattarina jostain pienenä, siis itse oppi, mutta hän kuului kuoroon ja isä oli kans kuoro laulaja. Hän kuului tähän Frihetsbröderna, joka nyt on vieläkin olemassa sellainen ruotsinkielinen siis kuoro.
Ja sitten vähän myöhemmässä vaiheessa, kun me muutimme sinne nykypäivään, kun sanotaan Koskela, isä sai duunin sieltä sitten semmoisena vartijana tai semmoisena esimiehenä siellä Koskelan työväen, kuinka mä sanoisin, että laitoksella, työlaitoksella, mitä sanottiin silloin, että siellä, silloin jo pidettiin semmoista niin kuin huolta semmoisista esimerkiksi juopoista ja sellaiset, jotka eivät pystyneet elättämään perheensä, niin tämä kunta piti sitten huolen niistä ja meille valtavasti oli rakennettu sitten sellainen uusi, sellainen vanhainkoti, siinä oli myös siis vanhojen puolella sellainen vanhainkoti, mikä luultavasti on vieläkin olemassa siellä Koskelassa. Joo, mutta isä sai, kun häntä erotettiin täältä etsivän poliisin toimesta. Joo, rikospoliisin toimesta erotettiin. Ja sitä syytä mä en ole koskaan saanut kuulla, mutta mä oon itse siis tummannut näin vanhana päivänä, että se varmaan johtui siitä seurauksista niistä siinä Bobrikovin siis jutusta, että hän ei ollut tarpeeksi luotettava. Hän kuului niihin nimittäin, kun erotettiin sitten sen jälkeen, sen Viaporin kapinan jälkeen, niin erotettiin semmoisia rikospoliisista semmoisia. Tämä sun nimitarina liittyy vähän tähänkin asiaan näköjään sitten. Joo. Oliko, erotettiinko isäsi ennen sinun syntymääsi vai? Ei, se oli just minun syntymäni aika. Mä olin vain 4-5-vuotias silloin, kun hän sai hatkat sieltä sitten. Mutta eihän mä ymmärtänyt semmoista asioista mitään, mutta meillä oli hänen palkkaukseen kuului asunto myös silloin. Ja tässä on Uudenmaan katu, mikä se oli, 36 tai jotain semmoista. Siellä niin, missä on Muusikkojen liiton toimisto. Niin, joo. Aivan siinä vieressä talossa oli poliisien, siis Helsingin kaupungin, siis poliisilaitoksen oma talo. Ja isällä oli sitten asunto siellä ja me saimme siellä tiedämään ensimmäiset muistot, mitä minä muistan näin, niin se oli se just se Uudenmaan kadun asunto. Joo. No se on lähtenyt sitten historiallisesti liikkeelle, koska Muusikkojen liitto muutti sinne sitten joskus 40-luvun vaiheilla. Joo, niin. Kuule, sä mainitsit, että sä olit 12-vuotias, kun sä aloitit. Joo, niin, se oli vuonna 19 ilmeisesti. 18, ehkä se oli. Kun mä 7 synnyin, niin se oli 11-vuotiaana oikeastaan. Niin, viimeisellä luokalla oli kansakoulussa. Ja silloin niin Jori oli sanonut sitten, kun ne arveili sitä, ja isä sanoi, että sit kun hän kasvaa suureksi, niin hän täytyy mennä palokuntaan tietysti. Rankkariksi hän sanoi, että siellä on sitä, ne opettaa ihmisille siellä semmoista hyvää kuntoa. Että, ja isä oli ollut siis hyvä painija täällä poliisilaitoksella. Täytyy osata. Niin hän ajatteli sitä, että minusta tulee kai, jos mä saan semmoinen kroppa, niin kuin mä olin syntynyt jo, niin mä painoin lähes 5 kiloa. Susta olisi tullut hyvä brotaali. Joo, että siitä tulee hyvä brotaali. Juuri isä ajatteli sitä. Ja äiti sanoi sitten, että eihän hän tykkäsi, että sillä on niin kuin taitamusta semmoisia, niin kuin sähkö, kaikki tommoisia tekniikkaa ja semmoisia tähän, että hän on huomannut, että siis silloin oli kun juuri sähköä, siis tuotiin, joo, siis näin, ja se oli mulle niin semmoinen ihme, että kun kaikki oli ollut niin kuin öljyn varassa ennen sitä, niin sitten mä pienenä poikana, niin mä huomasin, että kuinka se on, tämä voi palaa
ilman tulitippuja ne saa tommoseen pallon, että se oli mulle semmoinen aikamoinen yllätys, että kun mä ihan pienenä jo, niin mä olin semmoinen ihmettelijä, ja, tai semmoinen niin kuin ne sanoi perheen sisällä ja moni muu sanoi, että yksi nehän on semmoinen funtsaaja. No miten sä funtsasit tätä musiikkia sitten? No se oli, Jori oli sitten sanonut näin, kun hän kysyi Jorilta sitten, niin hän sanoi, että hän uskoi, että hänellä on semmoinen mieli, tai tulee olemaan sellainen niin kuin musiikkiin. Ja se oli sellainen, josta mä en siis kertonut, tai ollut kellekään sanonut, mutta mulla oli semmoinen, niin kuin joku muu olisi henkimaailmasta sanonut mulle, että kun mä näin, Jori oli niin itsenäisyyden aikana, niin hän oli laivastossa sitten asevelvollisena vapaaehtoisesti. Hän 17-vuotiaana hän meni laivaston soittokuntaan. Ja hänellä oli ollut tehtävä siis sellainen 5 vuoden sopimus oppilaaksi tuonne just apostolin soittokunta, josta muodostettiin tämä Kaartin soittokunta sitten. Ja Jori oli sanonut sitten, että hän on varmasti, niin hän tykkää musiikista ja että hän haluaa, että mä näen Broidistani jo, että silloin veto on. Ne tykkää, että ei hänestä varmaan, että en ole koskaan ollut mikään kiinnostunut. No oliko hänen esikuvansa jotenkin merkittävä sille asialle, että sinusta sitten rupesi tulemaan ammattimuusikko, eikä esimerkiksi poliisi tai painija? Siis Jorin esimerkki. No, kyllä hänellä varmasti, hänellä tietysti oli omat semmoiset ajatukset silloin jo lapsena, että hän ajatteli musiikkia, mutta ainoa mahdollisuus silloin semmoisessa köyhässä perheessä oli se, että liittyä johonkin torvisoittokuntaan. No koska kuulit ensimmäisen kerran sanan jats? No se oli paljon myöhemmässä vaiheessa sitten. Mä olin silloin täältä koulusta päästyä, niin ne järjesti mulle sitten paikan tsuppariksi, tai siis semmoisi juoksupojaksi. Asiapojaksi, niin. Asiapojaksi, tai oikeastaan se oli niinku paikan näyttäjäksi elokuvateatteriin. Mm. Elokuvateatterikin oli niin uusi silloin, ne muodosti, siis ei ne rakentanut mitään erikoisia siis elokuvahuoneistoja tätä varten, elokuvaa varten, niin ne oli sitten, se oli semmoinen uusi virtaus, joka oli tullut tänne, kun oli keksitty elävät kuvat, niin ne vuokrasi hotellikämpin tuo niin kuin juhlasali, mikä oli siis ihan niin kuin luotu teatteriksi kanssa. Koska siellä oli tuolla ollut tsaarivallan aikana, siellä oli kämpissä, kävi kaikki se eliitti siellä ja venäläiset korkeat upseerit ja heidän vaimot ja kaikki noi, tässä oli niin kuin tunnettu, siellä oli niin kuin historiikka. Ne vuokrasi tämän salin sitten tähän käyttöön, elokuvakäyttöön. Mm-hmm. Ja sitten isä Uholla oli sellainen ammattitoveri siellä vahtimestarina, joka sai sieltä katsoa semmoisen kuin vahtimestari. Ja hänen kanssaan niin hän puhui, että se oli entinen etsivä kanssa. Niin hän sanoi, että saisitko sä jotain hommaa tälle Eysen pojalle, kun hän ei jatka koulua mulle siis opettajasi tässä kansakoulussa, sanoi, että hän ehdottaisi, että meitä oli 40 oppilasta sillä luokalla, 40 poikia. Ja hän sanoi, että 3 tästä niin hän suosittelisi jatkokoulua, siis oppikoulua tähän. Siis 40, niin 3 vaan. Aivan. Niin hän suositteli, ja minä olin yksi niistä 3 sitten. Ja hän sanoi, että kysy sinä
sinä tuotahan isältäs, että jos hänellä on mitään vastaa sitä, että meidän täytyy saada tietää, että se on vanhempia tietysti sitten määräämään, tai noin. Ja mä tulin kotiin sieltä ja sanoin, että noin, opettaja kysyi, että jos minä, nyt kun tämä koulu päättyy, niin kansakoulu, että jos mä ja haluan jatkaa vielä, niin että mä kysyisin lupaa sinulta. Mä sanoin isälle sitten, että mä pääsin sinne oppikouluun. Ja sitten niin kuin lukea sitten niin kuin ylioppilaisia siitä sitten jatkoa. No menitkö sä? Mitä? Menitkö sä? No isä ukko sitten, kun hän oli... Kerro vaan ihan lyhyesti nyt tämä, kun meidän pitäisi päästä siihen jatsiin käsiksi. Joo, aivan. Joo. Niin hän, isä sanoi, että no haluatko se itse jatkaa, että kyllä mä voisin ehkä kustantaa sinun koulu, että kyllä mä uskon, että mä voin maksaa sun koulu, että haluatko se itse? Mä sanoin, että ei, että mä en halua mitään tulla siis mennä oppikouluun enää, että mä haluan saada jotain muuta työtä. No sitten se on hyvä. Hän sanoi, että ei hän pakota sua, siis oppikouluun. Sä mainitsit äsken tuosta paikannäyttäjän hommasta ja siellähän näytettiin sitten lähinnä amerikkalaisia elokuvia, niin oliko niissä, näytettiinkö niissä niin kuin muusikkojen elämää vai siellä, tai, siellä vai... mainittiin vaan, se oli, sehän oli mykkä niin tietenkin. Aikana, niin siellä mainittiin sitten, se oli tullut tietysti niihin aikoihin, oli tullut se muoti myös Amerikassa, mutta sieltä se oli tullut Eurooppaan ja ne oli eurooppalaisia elokuvia, ranskalaisia ja ruotsalaisia, mitä siellä Eldoradossa näytettiin silloin. No silloinhan soitettiin, siinä edessä oli orkesteri tai pianisti, joka soitti. Pianisti, niin, joka soitti sitten sen kuvan mukaan. Kuvan mukaan improvisoiden. Joo, ja mutta puhuttiin hyvin tämä, juuri kun tämä Jats-nimi tuli niihin teksteihin sitten, että se oli joku ranskalainen kuva, niin siellä sitten näytettiin sitä, että oliko se nyt niin kuin Amerikassa sitten, että tanssittiin jatsia ja sitten tämä pianisti tai tämä trio, siellä oli trio iltaisin, niin ne soitti sitten jotain semmoista, niin kuin, mitä ne oli saanut siis nuotit jostain luultavasti. Ne olikin varmaan ranskalaisia sävellyksiä ne ensimmäiset, ei ne ollut amerikkalaisia. Ja mitä ne soitti siihen sitten niin kuin mukaan siihen, että se yleisö tanssi sitten jatsia ja yksi niistä ensimmäisistä oli, mikä jäi muistiin ja mikä jäi myös semmoiseksi niin kuin korvarenkaaksi koko tämä meidän Suomen kansallinen, niin oli se, että josta sitten siihen laitettiin tietysti suomalaiset sanat sitten ja sitä laulettiin, se oli sitten se tuo oli se mono homo, tai mikä se oli siis ranskaksi. Siihen sitten jonkun ajan kuluttua siitä tuli semmoinen iskelmä, jota ne lauloi, että eikä se savolainen paljon muuta syökö kalakukkoo. Ja se oli muka sitten ensimmäinen. Se oli kaikki semmoista jäljennöstä ja aavistusta, että minkälainen se jatsi oli. Joo. Ja sitten siinä elokuvassakin näytettiin, kun ne tanssi sitä, sitten niin se oli... Niin siinä luki Foxtrot ja minä sain kuulla sitten, että Foxtrot, se tanssi, ei puhunut edes jatsista, mutta se oli Foxtrot ja sitä niin sitten kun tämä käännettiin suomeksi, niin siitä tuli kuin ketun askel tai joku semmoinen. Onko sulla muistikuvaa? Että muistuttiko tämä trion soitto silloin, kun ne improvisoivat tai soittivat tämän Foxtrotin taustalle, kuvassa näkyvän Foxtrotin taustalle, niin muistuttiko se jatsia jollain tavalla? No niin paljon se muistutti, että se oli semmoista samanlaista rytmiä.
Täällä Suomessa niin käsitettiin, ne seurasi sitä elokuvaa. Siinä oli se, että ne viskas siis jalat noin ja tanssi semmoista, että ei siinä ollut mitään yhteyttä. Eikä se ollut edes amerikkalainen kuva, se ensimmäiset sitten. No, sitten... Mutta mä olin silloin jo siirtynyt sitten Postiljoonien soittokuntaan oppilaaksi. Ja sinne niin kuin... ne hankki nämä nuotit kanssa. Sitten tämä Monome, minun kotini tai mitä se oli, olisiko tullut. Joo, niin mä soitin sitten, mutta ei ne tanssineet silloin täällä Suomessa, ei ne tiennyt mikä se oli. Mutta ennen sitä niin oli tullut Amerikasta, sai alkunsa kyllä semmoinen one step ja two step, joka oli taas semmoinen kun alkoi lähteä tähän meidän nykypäiväiseen humppaan. Ja semmoista musiikkia, sen rytmistä ja niin sitä oli ollut täällä Suomessa jo, se oli kaikki saksalaista. Joo, semmoista niin kuin marssin tapasta, niin kuin meidän humpat nyt tätä nykyään. Mutta sitten tällainen oikein välähdys siitä, mitä se jatsi oikeastaan oli, niin mä sain vasta sitten monta vuotta jälkeenpäin, tai silloin kun mä menin itse 15-vuotiaana, menin laivaston soittokuntaan oppilaaksi, niin meillä oli silloin sellainen, kun Suomi oli aivan uusi semmoinen itsenäinen valtio, niin tänne kutsuttiin sitten laivaston semmoisia vierailuja. Että täällä oli yhtenä kesänä oli 7 siis valtion laivaston aluksia oli tuossa Redillä siellä Katanokalla. Siellä Redillä ja yksi oli Englanti, Saksa, Ranska, Italia ja Norja ja Ruotsi niin ja Amerikan laivasta oli samana kesänä oli tietysti vierailemassa täällä. Ne tuli niinku, en mä tiedä oliko se nyt presidentti Stolberin kutsusta tai kuinka, tai Mannerheimin, en mä tiedä. Se oli mahtava aika. Joo, ja sitten minä muistan sen hyvin sitten, kun meillä oli herätys laivaston, siis kasarmilla oli herätys kello 6 aamulla. Mutta meidän sen tsaikan jälkeen, mitä meille sitten heti tarvittiin sen teetä sitten ja näkkileipää, niin sen jälkeen meillä oli vapaata, ei meillä ole mitään. Joskus oli määräisemmän aamun voimisteluja, mutta että me olimme 9 saakka, niin meillä oli vapaata. Niin oli just tällainen päivä, niin kuin tänäänkin se oli oikein kaunis kesäpäivä, niin me saimme tietää, että Englannin laivaston alukset oli tullut yön aikana tai edellisenä iltana oli tullut, että me mennään tsiika, jos ne näkyy tästä meidän rannasta, tiedätkö sieltä, mentiin sinne Katanokan, ne on siellä upeita, tiedätkö, semmoisia torpedoveneitä ja risteilijöitä oli. Mutta kaikki oli tiedätkö ihan hiljaa, että niille ei ollut herätys vielä. Yhtäkkiä sieltä puhui signaalisi, ja sitten alkoi aikamoinen vilske, tiedätkö, ne vähän ajan perässä ne tuli näkyviin, ne matkuusit tai se henkilökunta siellä. Ja sitten sinne tuli esille torvisoittokunta, myös heidän torvisoittokunta tekille. Ja jumala, että tämähän on elämästi. Meillähän alkoi vasta kello 9 harjoitukset. Me katsoimme sitten, että soittokunta alkoi soittaa semmoista niin kuin marssien tapaista musiikkia, sitä, joka ei meillä ollut siis millään tavalla tuttu. Ne alkoi soittaa tätä ja tämä koko henkilökunta siinä torpedoissa tai ristelissä niin meni jonossa, ne alkoi marssia. Se oli heidän semmoinen aamuvoimistelu, ne alkoi marssia tehdä. Ja tämä sävelmä, mikä ne soitti, niin
mä sain vasta 9 vaiheessa tietää, että se oli Yes sir, that's my baby. Niin, se oli tuota, tämä Yes sir, that's my baby, ja ne marssi tämän, tämä miehistö marssi tuota, sitten ympäri laimaan tuota, niin, ja sen jälkeen, kun tämä, ne oli soittaneet sitä marssina, siis Yes sir, that's my baby, no sir, don't me maybe, yes sir, that's my baby, no. Niin, niin ne katkasi sen marssin ja sitten otti siihen niin kuin vähän hitaamassa. Ja nämä miehet keskenään, ne alkoi tanssia. Tanssia siinä sitten semmoista. Ja ne oli ihme hyviä. Miehet keskenään tanssit ja täällä tykät, että mitä ihme miehiä. Nuo miehistä sieltä, että ne tanssi sitten aamuvoimisteluna piti tanssia kanssa. Tämä oli siis semmoinen ensimmäinen tutustuminen tällaiseen niin kuin, tähän englantilaiseen tyyliin tai noin, ja se oli torvisoittokunta. Minä vuonna tämä oli? Se, olisiko se ollut, se, mä tulin laivastoon siis 22 vuonna, ja tämä oli, se oli 23 tai 24. Se oli siis joka tapauksessa ennen tätä Andania-laivan tuloa? Joo, monta vuotta ennen sitä. Että no niin, tämä sama vierailu sitten, niin meillä on, täällä oli järjestetty sitten kasinolla upseeria varten, oli siis tuota noin semmoiset tanssiaset tai semmoiset niin kuin illalliset, tiedätkö, sen laivaston upseeria varten. Ja meitä määrättiin sitten soittamaan tanssimusiikkia sinne tuota noin, sitten tähän tilaisuuteen. Mutta samalla oli sen laivaston, tämän Englannin laivaston soittokunta myös, joka oli siellä, niin vuorotteli meidän kanssa, tiedätkö, että tuli tanssimusiikkia nonstop. Ja silloin mä kuulin, että ai, se oli erilaista, se oli vähän erilaista tämä rytmi. Ja sitten ne soitti sellaisia kappaleita, jotka eivät siis ollut täällä oikein Suomessa niin tuttuja meille vielä. Mutta yksi näistä kappaleista oli just tämä Yes sir, that's my baby. Että se oli varmaan semmoisia iskelimiä, joita siellä on. Eikä ne ollut kaikki semmoisia niin kuin marssin tapaisia, niin kuin, niin kuin just tämä silloin siellä aina alhaalla rannassa kuultua. Meillähän oli semmoinen tilanne, että oli valittavana silloin vuosisadan alussa saksalais-venäläinen musiikkisuuntaus tai amerikkalais-anglosaksinen suuntaus, ja Suomihan valitsi sitten tämän saksalais-venäläisen, ja sen takia meidän oli hirveän vaikea niin kuin ymmärtää tätä uutta musiikkia. Mutta tämä on erittäin mielenkiintoinen asia, että sulla on ollut kontakti tähän musiikkiin, elävään jatsin tapaiseen musiikkiin jo ennen tätä Andania-laivaa, jota on pidetty varsinaisesti jatsin alkuna Suomessa, siis tämän Andania-bändin tuloa tänään. Aivan, niin. Ja sitten tuota, no, niin minä sain siitä semmoisen kipinän silloin, että minä sitten sen jälkeen, kun mä nyt olin ollut siellä pari vuotta, niin ja käynyt siis opiston ollut siellä, niin me sovitimme nimittäin, Jori ja minä, sovitimme tuota, tämmöisiä englantilaisia, amerikkalaisia ja ruotsalaisia, jossa tämä laulaja, siis sen aikainen semmoinen revylaulaja, tämä Ernst Rolf, hän oli siis ruotsin kielellä laulanut näitä, ja ne oli monta kertaa, ne oli siis se amerikkalaisia sävelyksiä, jota hän se oli pannut ruotsalainen teksti vaan, että sillä tavalla ne tuli ne alkuperäiset amerikkalaiset sävelmät ja englantilaiset, niin ne tuli tänne Suomeen, mutta me saimme sovitettua tämmöisiä, nuottia ei ollut nimittäin ollenkaan. Mutta täältä silloin niin kuin alkuaikana, ja varmaankin sen jälkeen, mutta silloin alkuaikana, niin sitten nämä siis valtiolliset tämmöiset vierailut,
ja koulutukset oli siinä järjestetty, että siinä, että täältä komennettiin tai määrättiin sinne siis joksikin aikaa Englantiin esimerkiksi joku, niin kuin meillä oli sitten se Englannin laivastoon määrättiin eräs komentajakapteeni täältä, Surrender oli nimeä, mä muistan sen nimenkin vielä oikein hyvin. Hän, kun hän tuli takaisin tämän komennuksen jälkeen, niin hän toi meille Nivaskan tämmöisiä englanninkielisiä siis iskelmiä, koska hän tiesi, että Jori ja minä, että me oltiin sovitettu jo silloin. Me jätimme niin kuin se saksalainen tyyli ja tahallaan sivuja ja pidimme näistä niin kuin englantilaisista tyylistä sen jälkeen, kun tämä englantilaisen laivastovierailun oli antanut meille semmoinen niin kuin sisäinen sysäys tähän. No oivalsitko sinä tämän eron, että painotukset oli aikaisemman ykkösen ja kolmosen tilalla kakkonen ja nelonen siinä jazzmusiikissa? Oivalsitko sä tämän eron niin kuin näin tämmöisenä teoreettisena? Joo, sillä tavalla, että mä niin kuin nautin siitä, tiedätkö, että kuinka ne soitti noja paljon hitaammassa tempossa, tiedätkö, moni kappale oli, tiedätkö, että ne, ja mä seurasin sieltä tietysti puhaltajia, niin kuin mä olin itse puhaltajan kanssa, seurasin heinää, mutta ei niissä silloin, varsinkin kun se oli sotilassoittokunta ja tämä laivastonsa, niin ei niillä ollut semmoista ideaa vielä näillä, että ne olisi improvisoinut. Niin, se on tietysti siis tullut myöhemmin. Omasta päästä, vaan ne soitti, niillä oli omat sovitukset. Mutta siinä oli se rytmi siinä ja se nuottien jako. Se silloin jo, niin mä ihmettin, että kuinka ne, kun niillä on tommoset. Ja sitten instrumentit, mä katsin, että niillä oli, niin kuin meilläkin oli ainoastaan B-kornetit oli. Minähän soitin S-kornettia ja se oli tämmöisen siis silinteriventtiilin. Joo. Mutta niillä ei ollut silinteriventtiilisiä instrumentteja ollenkaan, että ne oli kaikki pumppuventtiilisiä semmoisia. Niin kuin meillä B-kornetit. Ja sitten niillä oli klarinetit. Trumpet. No klarinetti, joo, niillä oli klarinetti. Meillä ei ollut ainoassa soittokunnassa ollenkaan klarinettia ja puuhaltamia. Joo, niin kyllä mä ihmettelin sitä, mutta mä tykkäsin siitä tyylistä niin, että kun ne soitti tämä just tämä englantilainen bändi, että se oli erilainen kuin meillä oli semmoinen käsitys, että se piti olla kaikki tämmöistä niin kuin marssitapasta. No miksikä te, tai millä tavalla te kuvasitte tätä nyt svengiksi sanottua rytmielementtiä? Muistatko, miten te puhuitte siitä erotukseksi suomalaisesta? Ei siihen kai löytynyt mitään semmoista. Se oli niin paljon vierasta, siis yleensä oli niin paljon vierasta, mutta meidän soittot, me yritimme tietysti jäljitellä. Sitten näissä kappaleissa, jos näissä englantilaisissa kappaleissa, niin yritimme päästä eroon siitä saksalaisesta tulkinnasta. Aivan. Joo. Mutta emme me saaneet se ollenkaan semmoinen käsitys, että se olisi niin kuin tätä nykyään sanotaan sellainen fiilike, tai semmoinen tunne, että me olisimme tulleet sen tämän tyylin hurmaan. Se tuli vasta sitten, kun Andania tuli. Niin, ja mä olin silloin jo pois laivastosta ja olin ollut vielä aikaa Uudenmaanrypitin soittokunnassa. Tutustuitko sä näihin Andanian kavereihin? Joo, mä tutustuin noin siis kaikista eniten, niin mä tutustuin tietysti tähän Tuomikoskeen. Wilfred. Joo, meillä oli sitten se yksi kesä. Soitimme yhdessä, mutta mä olin silloin jo ennen sitä, niin mä olin jo jollain tavalla, niin mä tiedän, meistä tuli herkkari hyvät semmoiset oikein kaverukset ja mä olin niin innostunut ja sitten me saman aikaan, tai oikeastaan paljon aikaisemmin, minä sain semmoisen halun tai semmoisen hinkun, että minun piti saada pystyä lukemaan englannin kieltä ja se oli jo silloin kouluaikana. Joo, ja monta kertaa mä oon ajatellut näin, että ja tää kuuluu ehkä tähän juttuun, mutta mä
niin paljon sivuanteelliset, että mulla on semmoinen, oliko se nyt lapsellinen käsitys tai noin, että minä en itse, siis henkisesti, mä en ole itse siis edes pystynyt määräämään, tai mä soitan, tai mä olen seurannut sitä, mitä yleensä niin sanotaan ja opetetaan, mutta että mulla on silloin semmoinen henkinen valmentaja, sisäinen valmentaja tai sellainen, joka sanoi, että kuuntele tätä. Siis koko elämäni aikana, silloin ihan lapsena jo, sen takia kai mulle annettiin sellainen jo lapsena, että semmoinen uneksija tai semmoinen funtsaaja. Funtsaajan nimi. Funtsaaja, joo. Että kun mä silloin yleensä, niin siellä lapset ei saanut puhua mitään aikuisten ja meillä oli meidän kodissa niin kuin muuallakin, että ei lapsilla ollut mitään sanavaltaa, eikä sitä ei koskaan lapsilta kysynyt mitään, että mitään, vaan määrättiin aina, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Se oli eräänlaista niin kuin johdatusta. Tämä oli semmoista, tämmöistä aivan, kuinka mä sanon, että radikaalia, jos sitä voisi käyttää sitä nykypäivästä sanaa, että radikaalinen tai semmoinen, että se toisista poikkeava, niin mä olin just sillä tavalla, että mä niin kuin, en mä edes käsittänyt, mikä se oli, mutta mä tiesin, että se oli joku sellainen innostus johonkin asiaan. Joo. Se oli kyllä hyvä asia, että näin kävi, koska sinun osuutesi tämän maan jatsin kehityksessä siellä alkuaikoina on ollut todella merkittävä. Kuule, muistatko, mikä oli ensimmäinen äänilevy, jonka olet kuullut ja koska mikä? Ensimmäinen äänilevy. Se oli Jorin laulama. Jaa, kyllä meillä siis oli, mutta niitä ei ollut, siis suomalaisia äänitteitä ei ollut ollenkaan. Mutta minä vuonna Grammari tuli kuvaan. No Grammari tuli meidän kotiin, niin Grammari tuli tämän ensimmäisen maailmansodan syttyessä, tai silloin kun tätä, niin isähukolla oli sellainen, tai meidän perhetuttava oli eräs saksalainen sellainen tekniikko, ja hän oli täällä Suomen linnassa oli kutsuttu semmoiset niin puutarhuriksi, se oli puutarhurin ammatilta, ja ne oli hyvät ystävät nämä, tämä saksalainen kundi ja isä, ja hän omasi tällainen, ei niitä ollut monta silloin Suomessa vielä. Se oli siis vuonna 14. Joo. Vuonna 14 niin syttyi sitä sota ja sitten niin kaikki siis ulkomaan saksalaiset saivat silloin semmoisen niin kuin käskyn tai määräyksen, tiedätkö, että heidän pitäisi palata tuohon Saksaan, että Saksa tarvitsee heitä. Ja hän joutui myymään, siis menemään sitten sotaan. Että vaikka hän oli hyvin rauhallinen mies ja sellainen, hän joutui menemään sitten Saksaan. Se oli se Kaiser Wilhelm, joka oli, ja Hindenburg. Ja Grammari jäi teille. Niin hän möi faijalle, noin suorastaan niin kuin lahjoitti sehän. Niin. Se oli ollut niin kaulis kapine. Ja se oli mitä sitten levyillä nähtiin myöhemmässä vaiheessa, kun alkoi tulla englantilaisia ja ruotsalaisia levyjä, niin oli semmoinen se His Master's Voice, semmoinen koira, joka istuu semmoisen torven edessä ja kuuntelee niin kuin isänän ääntä. Ja tässä, tämä oli just se Grammari ihan, mistä se koira vaan puuttui. Meillä ei ollut koira silloin vielä. Meillä oli semmoinen Grammari, jossa oli semmoinen messinkinen, hyvä semmoinen messinkinen. Siinä oli niin erikoinen semmoinen kaiku. Ja sitten siinä oli se oli ollut varmasti aika kallis. Siinä oli niin kuin tuplasti keksitty, että siinä oli niin pitkä se vietärit, että se pystyi siis yhdellä tämmöisellä kiertämisellä, niin se pystyi soittamaan pari levyä ennen kuin sitä. Kun kaikki ne, mitä sitten sen jälkeen tuli tänne Suomeen, koska sota oli syttynyt, niin ne alkoi valmistaa sellaisia grammareita sitten myös, ja grammari
tämä koko tämä muoti, se tuli niinku kaikkien kuunneltavaksi ja tuli, niin silloin se oli vaan pelkkää peltiä semmoista, että niissä ei ollut yhtään näin maikaa semmoinen, mikä meidän gramofonissa oli. Ja se oli äidille niin erikoisen rakas tämä. Sehän oli mielenkiintoinen tarina. Koska siihen ilmestyi ensimmäinen jatsin sukuinen levy tälle teidän grammarin levylautaselle? No se ilmestyi sitten aika monta vuotta sen jälkeen, niin tuli oikein aito amerikkalainen levy. Ja se oli tullut varmaan jonkun sanotaan nyt turistin kautta, että sitä ei saanut edes ostaa kaupasta, mutta mä en tiedä kuinka Jori oli saanut sen sitten lahjaksi, että hän toi meille, että ennen sitä niin meillä oli paljon, tai mitä tämä Saksmanni oli jättänyt, niin oli, ei siinä ollut paljon semmoisia lauluääniä, mutta oli sinänsä siis semmoisia, mitä oli silloin maailman kuuluja, semmoisia laulajia, niin kuin Caruso ja Kali Gurtsi, semmoinen koloratuurilaulajan levyjä, mutta ei niitä ollut suomalaisia, mutta ruotsalainen tuo, mikä se oli silloin, se joku semmoinen ennen tätä Jussi Björlingiä, oli semmoinen oikein maailman nimen saavuttanut, kans ruotsalainen tenori. Sä mainitsit äsken, että sen turistin tuoma levy oli jotenkin niin kuin oli amerikkalainen jazz-levy. Joo, se oli siis semmoinen iskelmä, mutta se oli just se Amerikassa soitettu. Niin, muistatko nimen? Joo, se oli Digga Digga Doo, joo, jota sitten myöhemmässä, eli täällä kun monta vuotta myöhemmin, niin helismaattikin sanat ja ymmärsi, että se oli Digga Digga Doo, että sitä lausta, mutta siinä levyssä sitten, joka oli amerikkalaisena, siinä oli sitten laulu mukana ja se oli semmoinen, niin kuin kuorsa, Digga Digga Doo, Digga Doo Doo, Digga Digga Doo, Digga Doo. Muistatko, mikä oli sen bändin nimi? En muista yhtään. Muistatko laulajan nimen? Enkä laulajankaan nimeä. Mutta se oli siis kuitenkin erilaista kuin mihin oli totuttu. Se oli erilaista juuri ja se oli siis semmoista jatsia, mutta monta vuotta sen jälkeen, niin sitten silloin kun Andania oli ollut, silloin mulle tuli tietoa vasta, että sitä voi sitä niin kutsuttua amerikkalaista tyyliäkin soittaa noin, että ne kutsui sen nämä muusikot sitten, jotka olivat innostuneet juuri tämmöiseen niin kuin jazz-tyyliin, niin ne sanoivat, että se oli korni. Korni soittotapa. Juuri mä kysyin sitten, mä olin sanakirjasta tiikannut, että mitä se korni, niin että se oli korn, se oli semmoinen jyvä. Jyvä jemmari musiikki. Kuinka sitä voi siis nimittää jotain, mutta jälkeenpäin vasta hoksasi, että se oli just semmoinen, että ja kaikki tämä, niin se jollain tavalla niin koulutti minua sitten, ja sen mä huomasin ihan alkuaikana jo, mä huomasin, että minähän olin saanut ihan semmoisen niin kuin klassisen koulutuksen trumpetistiksi, ja oli vähän noin, kun mä silloin päässyt siihen käsitykseen, että tämä ala siis, että minusta tulee muusikko, että en mä mikään palokuntalaiseksi mene, eikä sotilaaksikaan, että se oli, minusta tulee kyllä siis torvensoittaja. En mä ajatellut sitä, että se olisi edes minun pääinstrumentti, mutta että tai leipäni, että se olisi oikea leipäni, niin vaikka minä olin tietysti siellä laivastossa ollessa, niin me Jori, hän oli ottanut jo laulutuntia, oli ottanut ulkopuolen opiston, mutta sitten kun laivaston kautta me pääsimme tähän musiikkiopistoon sitten ja me saimme niin kuin alennuksen, kun hän toi minua myös sinne.
Kahden lapsen alennus. Kahden lapsen alennus. Ja vähemmän yhdessä vaiheessa me saimme kolmen lapsena, kun Greta tuli siihen ikään, aivan, aivan. Hän tuli, kun se otti pianotuntia ja sieltä. Niin. Saako vielä mennä tähän Andaniaan? Ei käsitellä sitä nyt kovin syvällisesti, koska siitä on puhuttu aivan kyllästymiseen niin, asti. Siis... Mutta sulla oli siis ollut jo näitä kontakteja tämän tapaiseen musiikkiin. Nyt äsken tuli esille tämä äänilevy ja sitten oli se englantilainen laivastovierailu. Että sulla oli jo niin kuin tiettyjä valmiuksia tähän asiaan ja sä olit pitkään jo ollut soittokunnassa, että sulla oli hyvä ansatsi ja niin edespäin. Niin koska sun omaan soittoos alkoi tulla näitä piirteitä, joita sä olit nyt tässä sanotaan nyt jo yli 10 vuoden aikana kuitenkin päässäsi hautonut? Että koska sun oma jatsinsoittos varsinaisesti pääsi alkamaan? No se alkoi sillä tavalla, että siellä laivaston sisällä jo ennen tätä Andamian tuloa, niin me oltiin perustettu siellä sitten siis semmoinen sisäinen, tämä soittokunnan sisäinen, kun mä opiskelin pianosoittoa tietysti musiikkiopistossa. Kun me saimme nuotit, niin just tämän M. Strolfin nuotteja oli sitten kyllä saatavissa täällä, jossa oli tietysti semmoiset trion tai semmoiset ihan pienet semmoiset sovitukset, jossa oli, ei siinä ollut kai trumpit, mutta minä järjestin sitten, että siihen tuli semmoinen, meillä oli semmoinen kokoonpano laivaston soittokunnassa, kun oli viulu, sello, siellä oli semmoisia katoja, jotka harrastivat viulu, sello ja sitten trumpetti ja saksofoni, joka oli siis ensimmäinen saksofoni, joka tuli, niin oli täällä laivaston soittokunnassa oli kans eräs Törnström-niminen kundi, joka oli lankomies Jorille. Häntä sanottiin sitten, että hän oli semmoinen lisänimi Törnikaksi, kun se Törnström oli niin vaikea, siis suomenkielisille lausua, niin hän sai oman semmoinen Törnika-nimen. Ja hän oli sen ensimmäisen tai toisen saksofoni, mä en muista, että siellä oli sitten kaupungin orkesterista oli eräs toinen, joka oli ostanut saksofonin, no joksekin samanaikaisesti, mutta tämä Törnika juuri, niin hän siellä laivastossa ollessa jo, niin, ja meidän yhteisymmärryksellä, niin hän osti semmoisen saksofonin. Mikä se oli? Oli se alto tenori vai C-tenori? Se oli C-tenori. Niin, mä muistelen, että se oli se ensimmäinen, semmoinen möräkkä ääninen soitin. Niin, ja sitten silloin ei ollut vielä tätä S-soittimia. Se oli niin alussa, että se oli ihan ensimmäisiä. Ja ne oli just nämä C-soittimet. Hän pystyi soittamaan siis viulustemmasta. Oliko rummut tässä kokoonpanossa vielä? Kuinka? Oliko siinä kokoonpanossa, kun sä näytit sormella, niin päästiin 5, että oliko siinä vielä 6, eli rummut? Oli. Joo. Rummut, meillä oli hyvä rumpari, mutta hän oli tietysti semmoinen sotilas rumpari, mikä se nyt oli? No jaa, se oli hyvä ja ystävä kanssa meidän. Missä te soititte tällä pikkukokoonpanolla? Meitä tilattiin sitten tämmöisiä tanssiaisia, kato. Se oli sitten, tämä yleisökin oli hiffannut, tai nämä sanotaan tanssien järjestäjät, ne oli hiffannut, tietysti, että ne pääsi halvemmalla, kun että ne maksaa tietysti koko torisoitto seitsikolle sanotaan, niin ne pääsivät halvemmalla ja samalla, niin se on siis paljon modernisempaa. Niin ne ei tilanneetkaan enää sitten tätä torisoittokuntaa joka paikka. Tai sitten jos meillä oli siis tämän pikkubändin kanssa varattu joku päivä, niin olihan sillä soittokunnassa oli sitten siis, että ne sai se seitsikon sitten puhaltaja, joka soitti sitä vanhaa tyyliä vielä, ja me menimme tänne. Et meillä oli Ostrobotnialla, oli paljon näitä soittoja. Ostrobotnia. Millä nimellä tämä bändi kulki, muistatko? Laivaston jazzbändi. Aha, et siellä tämä sana jo sitten kummitteli. Se tuli mukaan. Siis, ja sanoitko, että se oli jo ennen Andaniaa koossa ja tällä nimellä? Joo, se oli joku ihan mua säädittää, että
että ei mulla se mehän otettiin oikein valokuvakin sitten. Ja, mutta se on mennyt jo, noin kun ihmiset tiedätkö, niin ottaa ja se on jossain tiedätkö, se on hävinnyt, niin ettei mulla ole niin siitä, mutta tässä bändissä niin mä olin niin kuin pianistina, koska meillähän oli trumpetistia siellä soittokunnassa kuinka paljon vaan. Ja mä olisin mielellään tietysti soittanut, jos meillä olisi ollut pianistia soittokunnassa, mutta ei ollut. Eikä minä mikään pianisti ollut, mutta mä olin sen verran, että mä sain, mitä silloin siis vaadittiin, niissä nuotissakin oli, että sitä pystyi soittamaan, tiedätkö, nämä soinut. Ja niissä ei ollut silloin merkintää vielä, me tulemme siihen että ne oli, se oli siis nuotista soittamista, mutta jos siirryssä, niin minähän tiesin siitä, että mä olin niin paljon opiskellut, että mä tiesin, mikä sointu se oli, ja sitten siitä se meni. Kaikki ne, että mä osasin soittaa kyllä tämmöistä rytmiä, mutta että mä olisin ottanut joku semmoista, että sä pian pitää. Silloin kyllä oli joku. Oliko Asser jo silloin näitä miehiä? Muistatko Asser Fagerström? No mä en tuntenut häntä vielä, mutta kyllä se. Niin että kuka oli pianisti, joka osasi soittaa niin kuin tähän tapaan? Arpiaisenuski. Ai jaa, tää vanha kunnon musiikkikauppias. Joo, hän oli just, ja hän soitti. Ja hänen mukaan niin oli sellainen jazzbändi, niin hän tuli sitten niin kuin sieniä sateella, ilmestyi semmoisia jazzbändiä. Ja kaikki torvisointokunnat, no kyllä hänen siis noin suurimmissa paikoissa, niin ne oli semmoiset, että ne pitkä aika vielä ne soitti torvisointokunnalla sitten tuolta noin. Niin tämän, kun ei niillä oli näitä niin kuin, no, uusia nuottia, kun ne sai, no, niin ei ne ollut niin suosittuja niin kuin me olimme. Joo, ja samalla niin me pystyimme soittamaan, koska ne oli kaikki oli siis soittokunnan jäseniä, niin muun muassa viulisti, tiedätkö kuka se oli? No. Se oli nimeltänsä Ahti Karjalainen, säveltäjä sitten myöhemmässä. Soitti Pasuunaa myöhemmin. Pasuunaa, joo. Silloin hän ei laivastossa, hän soitti baritonia. Hän oli syntynyt siis samana vuonna kuin minäkin. Hän oli oppilana, tuli oppilaksi laivastossoittokunta. Ja hän tuli myös soittokunnan kautta, tuli sitten opistoon. Joo, ja me oltiin sitten parhaat kaverit ja aina kun tulimme opistosta ja me olimme paljon iloisia siitä, että se koko meidän elämä, että se sillä tavalla, siinä oli sen verran poikkeus, että me pääsimme lomalle tai siis komennukselle, siis juuri opistoon lukemaan ja sitten taas kasarmiin. Se oli silloin hyvin, hyvin vähäistä, mitä sitä sai semmoista niin kuin joka päivästä lomaa. Mites kun ne Andanian kaverit sitten tuli ja soittivat siellä nykyisen ruotsalaisen teatterin yläkerrassa, niin pääsikö niiden kanssa jammaamaan? Oliko silloin sitä tyyliä, että suomalaiset muusikot olisi voinut mennä soittamaan heidän kanssaan? Ei. Se oli pelkkää kuuntelua. Ei, se oli vaan, me olimme siitä jo siitä, kuinka mä sanoin, että se oli lahja meille, että me saimme siitä semmoisen sysäyksen heidän soitosta. Nyt te näitte siis sen, mitä olitte siihen asti jostakin kuulleet, että kuinka se tapahtuu. Joo, aivan. Ja se on tietysti suuri asia. Kysyittekö te heiltä niin kuin neuvoja tai saitteko heiltä neuvoja jatsin soitossa? No minulla ei ollut siis semmoista tilaisuutta, että mä olisin ollut niin kuin, että mä olisin ollut samassa paikassa kuin ne oli täällä Helsingissä. Mä olin sitten Uudenmaan rypetin soittokunnassa, mutta sieltä mä sain sitten lomaa sen verran, että mä pääsin tänne Franciscanelle soittamaan sitten illalla. Se oli kokeilu mielessä sekin. Eikö siinä ollut jo sitten Asser Fagerström mukana siinä Franciscanelle? Ei, se ei ollut siinäkään. Ei tullut Asser. Hän soitti kyllä tietysti jo ravintolassa jossain, mutta
Mutta tuota, tämä oli Francis Kahner-niminen ravintola, joka nyt on ollut sitten Cotton Clubia, ja mikä se on, se on vieläkin joku tässä grillissä. Hän oli myöhemmässä vaiheessa, hän tuli siihen, kanssa. Siihen, joo.